Ollaan tosiaan Harakan saarella. Tää on Helsingin kaupungin edustalla. Sijaitsee pieni saari, josta Helsingin kaupunki vuokraa taiteilijoille työskentelytiloja. Ja täällä mä istun, piirrän ja kirjoitan. Viime syksynä mä sain tietää, että taiteen edistämiskeskus Taike on myöntänyt mulle 3-vuotisen apurahan. Ihan mieletön juttu. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että mä voin keskittyä täysin piirtämiseen ja kirjoittamiseen. Sarjakuva on musta sellainen taiteenala, joka ihan mielettömällä tavalla yhdistää visuaalista ilmaisua ja sitten tekstiä, tarinaa, kirjoittamista. Tää on ihmeellinen paikka siinä mielessä, että mä oon ihan keskustassa, mutta sitten tavallaan ihan omassa rauhassa kuitenkin samaan aikaan.